Eli tämmöinen pedagoginen kehittäminen, koulun kehittäminen on ollut minulla tämän opettajauran ohella niin kuin mukana tässä toiminnassa aika tiiviisti jo pitkän aikaa. Mä kokosin tuohon nyt tuossa muistista keskeisiä juttuja, joitakin sieltä 80-luvun loppupuoliskolta lähtien. Ja siellä on erilaisia asioita, jotka liittyy niin kuin tämmöiseen opettajan kouluttamiseen, oppikirjan tekemiseen, sitten tällaiseen niin kuin organisaation tai siis koulutusorganisaation IT-koordinaattori hommiin, joita tein Jyväskylän maalaiskunnassa aikanaan. Ja sitten myös tämä hanketyö on ollut mulla jo aika pitkään niin kuin semmoinen, jota olen harrastellut. Tuossa on maininta tuosta viimeisestä. Tällä hetkellä tämmöinen Kaikkialla oppii-hanke on Jyväskylän koulutuskuntayhtymässä siellä lukiopuolella menossa ja sen koordinaattorina toimin. Siinä on sitten Salon lukio ja Hämeenlinnasta, Hämeenlinnan Lyseon lukio mukana myös. Ja sitten tämä toinen elämä, jota on elänyt tässä samanaikaisesti, niin se liittyy sitten opettajien edunvalvontaan, eli käytännössä OAJin tämmöiseen järjestötoimintaan. Ja siellä se on lähtenyt samoihin aikoihin, eli tämän yleiskoulun opettajaurani mä oon aloittanut 86 Joutsan lukiossa, sitten sieltä siirtynyt Jyväskylään ja siellä sitten ollut aika pitkäänkin. Ja tosiaan niin mä oon toiminut OAJin piirissä edunvalvontahommissa paikallisella tasolla, alueellisella tasolla, valtakunnallisella tasolla. Ja tällä hetkellä mä oon siis Jyväskylän lukiokoulutuksen luottamusmies. Ja jos joku katsoo, että minkä takia mä räpäläsin kännykkää tuossa koko ajan, se liittyy nimenomaan siihen, että meillä on Jyväskylän lukiokoulutuksessa nyt sellaiset ajat menossa, että siellä ehkä luottamusmiestäkin sitten tarvitaan tässä jatkossa. Aika vaikeatkin ajat. Ja sitten OAJissa, niin no, siinä luki muuten siinä ohjelmassa virheellisesti, että mä olisin OAJin hallituksen jäsen. Sitä minä en ole, mutta olen kyllä valtuuston jäsen ja sitten koulutuspoliittisen toimikunnan jäsen. Ja koulutuspoliittinen toimikuntahan meillä OAJissa on nimenomaan se, joka selvittelee tämmöisiä koulutuspoliittisia kysymyksiä, myös pedagogisia kysymyksiä. Ja sitä kautta tietysti esimerkiksi lukion opetussuunnitelmatyössä on sitten aika tiivisti ollut, koska OAJinkaan piirissä niin lukion edustajia erityisesti ei kovin paljon ole. Ja tietysti sitten ne asiat kaatuvat joidenkin henkilöiden niskaan. Mutta että tämmöinen on niin kuin se tausta ja niin kuin nämä työt, mitkä tähän liittyy. No sitten tämä varsinainen kysymys, jonka tuossa alussa jo esitin, että voiko tämmöistä kehittämistä ja edunvalvontaa yhdistää? No minä olen jäävi siihen vastaamaan. Kuten hyvin tuossa varmaan nyt näkyy se, että mä olen tehnyt molempia. Ja jotenkin sitten kun itse miettii näitä vuosia, joina näitä asioita on tehnyt, niin tietysti pohtii aina sitä, että mihin olisi niin kuin keskittynyt missäkin vaiheessa enemmän. Ehkä semmoisiakin sieltä voi löytää, mutta kyllä ne minun mielestä on ainakin minun osaltani menneet niin kuin jotenkin tasapainoisesti molemmat. Hyvin usein kuitenkin mä oon törmännyt siihen ajatukseen, erityisesti sellaisissa tilaisuuksissa, seminaareissa ynnä muissa, joissa on kehittäjäopettajia, hanketoimijoita tai vastaavia, niin jotenkin semmoisen ajatukseen, että miten sä voit siellä OAJissa toimia, että eikö se jarruta kaikkea? Se on hyvä kysymys ja sitä tietysti pitää pohtia ja minunkin on pitänyt sitä pohtia. Mä yritän vähän niin kuin avata nyt tässä esityksessä niin kuin tällaista toimintaa, että miten nämä esimerkiksi, nämä kaksi tämmöistä toiminta-aluetta, niin voisivat mieluummin tukea toisiaan. Se on mun niin kuin ydinajatus tässä. Mä koitan sitä nyt jollakin tavalla perustella myös. Ja tietenkin sitten toivon myös kyllä sitä, että kun mä nyt tätä esitystä käyn tässä läpi, niin keskeyttäkää ja kysykää, kommentoikaa jokaiseen semmoiseen väliin, kun mihinkä katsotte, että on aiheellista kommentoida. Eli olisi hyvä, jos tästä muodostuisi vähän semmoinen vuorovaikutuksellinen tilanne tästä esityksestä. Eli tässä nyt on niin kuin esitetty vaan ihan lyhyesti tämä, että
kun jos puhutaan kehittämisestä, puhutaan edunvalvonnasta, mistä on kysymys? En yritäkään kehittämistä kaiken kaikkiaan niin kuin määritellä aukottomasti. Tuo on nyt ihan tuommoinen heitto vaan, että ainakin tämän tyyppisiä näkökulmia ja asioita siihen voi liittyä. Se on erittäin laaja, monitasoinen, monitahoinen asia, kuten me tiedämme varmasti aika hyvin. No sitten edunvalvonta. Mistä siinä on kysymys? Tämäkin nyt on varmaan tuttua, mutta jotenkin mä haluan palauttaa mieliin sen, että kysehän on siitä, että meillä on työntekijöitä. Totta kai ne juuretkin me varmaan hyvin tiedämme opettajina, että sieltä 1800-1900-luvun vaihteesta niin kun tämä tämmöinen järjestäytyminen lähti liikkeelle. Sille oli tietenkin semmoinen yhteiskunnallinen tilaus siinä aikana. Teollistuminen oli tapahtumassa ja tapahtunut, ja työolosuhteiden parantaminen oli tärkeä asia. Totta kai me ollaan edetty hyvin pitkälle sitten siinä. Ja tästä varmaan niin kun on usein kysymys sitten, kun kritisoidaan niin kun tätä nykyistä ammattiyhdistysliikettä, että ollaan menty liian pitkälle. Meillä ei ole enää varaa siihen, että meillä on niin hyvät olot. Tämäkään ei ole mikään huono kysymys. Totta kai pitää pohtia niin kuin tältä kannalta myös tätä asiaa. Mutta sitten se, mikä tässä on kaikkein olennaisinta, niin on minun mielestä, se voi sanoa yhdellä sanalla, se on sopiminen. Eli samalla kun meillä on niin kuin tämä AY-liike sieltä vuosisadan tai edellisen alusta lähtien niin kuin ollut vaikuttamassa meidän yhteiskunnallisiin asioihin, meillä on muotoutunut erittäin selkeästi semmoinen järjestelmä tässä yhteiskunnassa, joka on tuntunut ainakin toimivalta, jos mietitään globaalisti tätä meidän tilannetta. Minkälainen yhteiskunta Suomi on verrattuna melkein kaikkiin muihin maailman valtioihin tai maihin? Kyllä meillä on aika hyvin asiat. Onnellisuusmittauksissa ja tutkimuksissa Suomi on ollut aivan maailman kärjessä. Monissa jopa ykkösenä. Eli tämä meidän systeemi on ainakin tuottanut semmoisen valtion, semmoisen kansakunnan, jossa kansalaiset on onnellisia, tyytyväisiä elämäänsä. Et se on niin kuin hyvä, en sano, että se nyt on yksin AY-liikkeen saavutus, mutta se on ollut mukana tekemässä tätä meidän yhteiskuntaa kuitenkin. Ja sopiminen on siis se sana. Yhdessä sopimalla on pystytty tekemään semmoisia parannuksia, joilla yhteiskunnasta on muodostunut hyvää. Mikä on suunta sitten tästä eteenpäin? Ja se on taas sitten hyvä kysymys, ja sitähän nyt pohditaan kyllä aika kiivaasti tällä hetkellä. No sitten mä jotenkin tein tämmöistä ajatusleikkiä myös siitä, että nythän esitetään hyvin paljon niin kuin semmoisia ajatuksia. Heitellään mielipiteitä, näkemyksiä AY-liikkeestä, ja jotenkin mä kävin näitä läpi ja yritin koota niitä, niin mietin niin kuin tätä kehittämistä, ja mä jotenkin olin löytävinäni sieltä semmoisia analogisia ajatuksia monien näiden ehkä jo vähän kliseeksikin muodostuneiden näkemysten rinnalle, joita siis ammattiyhdistysliikkeestä on esitetty. Mitä mieltä te näistä olette? Onko tässä semmoisia, jotka on vain heittoja, joita ei ole kunnolla mietitty? Onko täällä syvällistä näkemystä jossakin? Mihin te noista ehdottomasti uskotte? Mikä noista on sellainen, joka ei varmasti pidä paikkaansa? Mikä näistä ei pidä paikkaansa? Kummalta puolelta tahansa sanottuna. Vasemmalta eka ja viimeinen, eli kehittämisen osalta. Vai puhutko tästä AY-liikkeestä? Niin, joo, eli että ei enää tarvita, ei saa mitään aikaan. Nämä on kuitenkin nykyaikana erittäin yleisiä ajatuksia. Ja en tiedä, mistä se kertoo, tai ehkäpä tiedänkin. Jos sitä rupeaa pohtimaan, että miksi kuitenkin aika jotenkin tuntuu, että yleistyvästi ajatellaan niin kuin tähän tyyliin kuin mitä tuo ensimmäinen ja viimeinen kommentti tuossa esittävät, niin varmaan siinä taustalla on nimenomaan tämä yhteiskunnallinen kehitys, joka on jotenkin tullut tietynlaiseen kyllästymispisteeseen. Eli me ollaan kehitytty niin pitkälle, että ajatellaan, että ei enää tarvitse ajaa näitä etuja. Ne on niin hyvät ja ne on jo melkeinpä ja ehkä jonkun mielestä liian hyvät. Siitähän tämä varmaan kertoo kuitenkin. Sitten jos me tullaan tuonne kehittämisen puolelle,
niin itse, niin kuin tuossa totesin, niin tällä kehittämispuolellakin, pedagogisen kehittämisen puolella monenlaisissa hankkeissa, niin kun on pitkään itse toiminut, niin kyllä minä olen törmännyt siellä myös jotenkin samantyyppisiin ajatuksiin aika usein. En tiedä, onko nuo nyt sitten, jos katsoo noita kehittämiseen liittyviä asioita, niin onko ne kaikki semmoisia, mihin nyt jokainen hanketyötä tekevä tai muuten kehittämistyössä tiiviisti oleva olisi törmännyt, mutta kyllä uskon, että sieltä jotakin löytää myös semmoisia, joihin on törmännyt. Eli jos näistä jotain semmoista, jonka itse koen semmoiseksi, että joka aika usein on tullut esille, niin mä luulisin, että tuo kakkoskohta. Eli että aika usein jotenkin tulee se ajatus esille, että tämä kehittäminen niin kuin estää sen, että me koulussa toteutettaisiin sitä perustehtävää ja kunnolla opetettaisiin. Se vaan sotkee asioita ja ne kehittäjät on poissa opetuksesta ja niillä pitää olla sijaisia ja kaikki menee vähän sekaisin. Onko tämmöistä ajatusta teidän korviinne kantautunut koskaan? Joku ainakin nyökkäilee. Ja tämäkin on niin kuin semmoinen niin kuin ajatus, jota pitää pysähtyä miettimään, mitä se tarkoittaa ja miten siihen voi vastata. Koska kyllä nyt kuitenkin pitäisi olla täysin selvää se, että ilman kehittämistä, mikä tahansa asia, tässä puhutaan tietysti koulusta, niin sen kehitys pysähtyy, jos ei sitä kehitystä ole. Ja eihän semmoinen voi olla hyvä tilanne. Mutta että sitten taas tämä toinen puoli, että jos koetaan, että ei voida tehdä sitä perushommaa siellä, niin sitä täytyy lähteä sitten selvittämään tietenkin. No sitten muutamia noista kohdista, jos käy vielä tarkemmin läpi, niin ensinnäkin tämä, että ei tarvita jotakin asiaa. Siis että on niin kuin semmoinen ajattelu, että jokin yhteiskunnassa toiminut asia poistettaisiin sieltä kokonaan. Sitten sillä ei ole merkitystä siellä. Niin tämä on radikaali ajatus tietysti. Ja tässä mä nyt yhdistän tietysti tämän kehittämisen ja sitten puhun tästä ammattiyhdistyksestä niin kuin yhteiskunnan kannalta ja kehittämisestä koulun kannalta. Niin jos sanotaan, että AY-liikettä ei enää tarvita, niin silloin tietysti pitää kysyä sitä, että minkälainen yhteiskunta meillä sitten on. Poistetaan AY-liike, katsotaan sitä yhteiskuntaa. Tietysti heti välittömästi se voi näyttää samalta, mutta tietenkin se tietty aika jänne siinä pitää ottaa huomioon. Miksi tai millaiseksi se sitten kehittyy? Ja varmaan tässä niin kuin voi ajatella sillä tavalla, että se koko AY-liikkeen tehtävä on ollut se, että ne, jotka tekevät jotakin työtä, eli että niillä olisi semmoiset työehdot, joiden pohjalta ne pystyy elämään niin kuin normaalia elämää. Saavat toimeentulonsa siitä. Eli siitä tietenkin on tässä se kysymys. Ja että se pystytään sopimaan. Meillähän tämä sopimuskulttuuri, josta äsken puhuin, niin sillähän on pitkä perinne, että itse asiassa monesti ajatellaan sillä tavalla, että se tammikuun kihlaus niin sanottu vuonna 1940, siis sota-aikana, jolloin työnantajajärjestöt niin kuin esittivät tämän tämmöisen julistuksen siitä, että he haluavat sopimalla työntekijäjärjestöjen kanssa niin kuin sopia nämä tämmöiset keskeiset työhön liittyvät asiat. Siitähän se on lähtenyt liikkeelle ja tämä sopimuskulttuuri meillä on näihin saakka ollut voimassa. No, en mene nyt näihin hallituksen esityksiin sen enempää, ettei mene politiikaksi tämä, mutta tietenkin ne sitten liittyy myös tähän ajatteluun. Sitten taas koulussa, jos ajatellaan, että kehittäminen on turhaa, niin silloin pitää kysyä, että minkälainen meidän koulu on, jos pedagoginen ja muu kehittäminen lopetettaisiin. No olisiko se semmoinen, että no sitten pystytään sitä perustyötä tekemään hyvin ja kaikki olisi kunnossa? En usko. Eli nämä on niin kuin semmoisia keskeisiä kysymyksiä ja ehkä tämä liittyy vielä niin kuin siihen, että kun tässä on niin kuin lähtökohtana nämä tämmöiset aika kärjekkäät ajatukset, niin en tiedä olenko väärässä siinä, mutta että kun on seurannut yhteiskunnallista keskustelua itse tietysti aika pitkäänkin, niin mulla on muodostunut vähän semmoinen vaikutelma, että
tässä viime aikoina, niin on ehkäpä yleistyneet sellaiset mielipiteet, joita heitetään julkisuuteen, joita ei ole kovin pitkälle ja syvällisesti mietitty ja pohdittu. Mitä ne oikeastaan tarkoittavat? Mistä niissä on loppujen lopuksi kysymys? No siihen on monia syitä, tietenkin sosiaalisen median mahdollisuudet ja niin edelleen, tämmöiseen nopeaan viestintään ja tämmöinen muutos, joka on tapahtunut viestintäkentässä. Mutta se on tietyissä mielessä kuitenkin huolestuttavaa. No sitten sanotaan, että ammattiyhdistysliike estää asioiden hoitamisen ja samalla tavalla tämä kehittäminen koulun perustehtävien hoitamisen. Siitähän jo puhuttiinkin kyllä äsken. Niin ja joo, onko tämä nyt sama? Siirsinkö mä tätä? No joo, nämä on kuitenkin nyt semmoisia asioita, mistä puhuttiin kyllä jo selkeästi. Et hypätään seuraavaan. Eli tämä ajatus sitten edelleen seuraavaksi, että joko kehittämistyö tai sitten, kun mä nyt rinnastan sitten tähän ammattiyhdistystoimintaan, niin olisi kehittämisen jarru itse asiassa. Niin tässäkin tietysti, jos tarkastelee ensin tuota ammattiyhdistysliikettä, niin jos sitä pidetään jarruna, niin mikä on se kehitys, jota se jarruttaa? Onko se ei-toivottava kehitys? Nyt tällä hetkellähän vedotaan hyvin paljon siihen, että tämä ei-toivottava kehitys on nimenomaan sellainen, että meidän julkinen sektori paisuu, aiheuttaa menoja, joita ei enää pystytä hallitsemaan tai kattamaan valtion tuloilla. Ja tämä on sinänsä vastaansanomaton argumentti. Siihen on paha mennä sanomaan, että ei se näin ole, jos suoraan tilastot näin osoittaa. Tietenkin tässä on niin kuin monenlaisia tausta-asioita sitten, että voi kysyä, että minkä takia sitten vaikkapa vientiteollisuus tällä hetkellä ei tuota semmoisia tuloja Suomessa, jotka suhteutettuna julkisen sektorin menoihin eivät ole riittävällä tasolla. No Venäjän kaupan romahtamiset ja muut asiathan siellä tietenkin on taustalla. Mutta toisaalta voisi ajatella myös sitä, että pitäisikö, no nyt mä menen ehkä vähän politiikan puolelle, mutta en malta olla sanomatta tätä, että pitäisikö niin kuin vientiteollisuutta ja yrityksiä vähän patistaa uudistumaan, innovoimaan, satsaamaan tuotekehittelyyn sillä tavalla, että ne pystyisivät tuottamaan sellaisia tuotteita, joita jossakin joku ostaa. Nyt on aika iso ongelma, tai osa tätä ongelmaa, aika isokin ongelma, tai osa sitä ongelmaa on nimenomaan se, että me emme enää pysty tekemään semmoisia tuotteita, jotka menisivät kaupaksi. Tietenkin sitten siihen liittyy tämä kilpailukykytekijä ja kysymys siitä, että ovatko ne myös liian kalliita ja pitäisikö näitä kustannuksia alentaa. No nythän siihen ollaan menossa. Tämä on tätä tämmöistä yleistä asiaa. No sitten kehittämistyön osalta, niin jos sitä pidetään niin kuin jarruna, niin silloin tietysti kyllä kehittäjiä varmaan pitää mennä myös itseensä. Että olen sitä mieltä, että kyllä näitä tämmöisiä ajatuksia, joita heitetään nyt vaikkapa tästä kehittämistyöstä ja niistä asioista, jotka siellä ei välttämättä toimi riittävän hyvin, niin silloin kehittäjien pitää tosissaan ruveta miettimään, mistä tässä on kysymys ja millä tavalla asioita voidaan parantaa. Eli tässä on esitetty tämä, että toteutetaanko hankkeita vai hankkeiden takia. Eli onko jossakin joskus menty niin kuin siihen, että me vaan mietitään, että mistä ihmeestä me taas keksittäisiin joku juttu, että kun laaditaan oikein hyvä hankehakemus, niin saadaan taas hanke ja saadaan rahaa ja taas pyörii sama pyörä, joka on pyörinyt vuosikausia. Vai onko siinä, että jos ajattelee tätä kehittämistyötä, niin kuitenkin siinä periaatteessa ja käytännössä pitäisi olla kysymys siitä, että me jopa intomielisesti haluamme todella uudistaa asioita ja koulua. No tietenkin se, tähän vertautuu vähän niin kuin tämmöiseen, että johonkin taiteilijaan, että taiteilija ei voi tehdä työtään muuta kuin valtavan innoituksen vallassa. Kyllähän se joskus on ihan rankkaa työtäkin.
Ja varmaan niin kuin kehittämisessäkin se pitäisi olla, mutta kuitenkin se tietty kipinähän siellä pitää olla. Että ei se mene semmoiseksi, että no niin, nyt taas uusi kierros, no niin, pistetäänpäs tuosta tuommoinen ja hakemus menemään ja sitten saadaan sitä rahaa. Tätäkin pitää miettiä kyllä kehittämispuolella varmasti. Ja se on tietenkin täysin selvää, että tuo ensimmäinen kysymys, että jos tätä nimitetään jarruksi tätä kehittämistä, niin ei se jarru nyt sillä aukea, että se kehittäminen lopetetaan. Että silloinhan kyse on siitä, että sitä pitää uudistaa ja kehittää sitä itse kehittämistyötä, löytää siihen uutta ytyä. Erittäin yleinen kommentti. Ainakin ammattiyhdistysliikkeestä, ja kyllä mä luulen, että myös kehittämispuolella, ei tuo nyt ole tuulesta temmattu tuommoinen sitaatti, mikä tuohon on otettu. Mutta siis sanotaan ensinnäkin ammattiyhdistysliikkeestä, että se ajaa vain omaa etuaan. No kyllä tähän voi kysyä, että kenen etua sen sitten pitäisi ajaa. Meillä on 2,2 miljoonaa palkansaajaa Suomessa. Aikuisista, työikäisistä ihmisistä niin ei oikeastaan muita olekaan kuin palkansaajia. Muut ryhmät on erittäin pieniä. Niin täytyyhän sen ajaa sitten, sisään on sen tehtävä, että sen pitää ajaa niin kuin näiden, tämmöisen ison ryhmän etuja. Mihin saakka, kuinka pitkälle, niin se on kysymys kyllä, jota täytyy sitten pohtia. Että nyt, niin kuin tuossa jo moneen kertaan on varmaan tässäkin esityksessä tullut esille, niin kyllä yhteiskunnallinen kehitys on varmaan niin kuin mennyt semmoiselle tasolle. Että se kysymys sitten, että miten pitkälle meidän pitää nostaa elintasoa? Miten korkealle meidän pitää nostaa palkat, niin on aika tärkeä. Tästä on tehty tutkimus nimittäin. Eli siis semmoinen tutkimus, se on kansainvälinen tutkimus, jossa selvitettiin sitä, että mihin saakka tämmöinen materiaalinen elintaso, mihin saakka sen pitää nousta, jotta se nostaa vielä ihmisen tämmöistä niin kuin tavallaan tunnepuolen onnellisuutta. Ja sieltä löytyi aivan selvä raja. Eli on olemassa raja elintasossa, materiaalisessa elintasossa, jonka yli, jos mennään ja nostetaan, ihmisen onnellisuus ei enää kasva. Eli siinä se raja on. Ei sen yli kannata mennä, koska se ei lisää niin kuin ihmisen tunnetta siitä, että mulla on hyvin asiat. Ja nyt kysymys tietenkin kuuluu sitten, että ollaanko Suomessa sillä rajalla? Ollaanko me ylitetty se raja? Ja tietenkin taas, jos ajatellaan niin kuin globaalisti tätä asiaa, niin voi kai sanoa, että varmasti ollaan. Jos mietitään sitä, että meidän pitäisi esimerkiksi nähdä materiaalinen hyvinvointi maailmanlaajuisena asiana ja jakaa sitä vähän tasapuolisemmin kuin nyt. Silloinhan me ollaan ylitetty joku raja. Ja sitten se yksilöonnellisuus tulee siihen vielä ja en tiedä, mikä Suomen tilanne nyt sen suhteen tällä hetkellä on. Sitten tämä tämmöinen jotenkin niin kuin henkilökohtainen näkökulma tietyssä mielessä niin kuin negatiivisesta lähtökohdasta tähän kehittämistyöhön. Tämä on myös ajatus, joka on heitetty aina silloin tällöin. Että nämä kehittäjät on vähän semmoisia tyyppejä, että ne vaan niin kuin haluaa saada itselleen kunniaa, että minä olin taas mahtava, kun mä tein niin hienon projektin tai hankkeen ja sain nimeni jonnekin ja niin edelleen. Tämä on inhimillistä. Eli toisaalta niin kuin tietty rajan saakkahan näin pitää ollakin. Tämähän on niin kuin se asia, joka ajaa ihmisiä eteenpäin. Minusta se on niin kuin valetta sanoa, etteikö ihminen ajattele myös itseään ja sitä, että minä haluan saavuttaa jotakin. Sillähän asioita saavutetaan. Mutta tietenkin sitten taas kerran tullaan siihen, että jossakin pitää olla se raja, kuinka pitkälle tämmöinen ajattelu voi mennä. Eli pitää olla myös se näkemys siitä, että haluaa ihan tosissaan uudistaa jotakin ja parantaa jotakin yhteiseksikin hyväksi. Tasapainosta on kysymys siinä. Ja kuitenkin niin mä uskon tässäkin salissa olevat ihmiset, jotka varmaan minun käsittääkseni varmaan kaikki ovat sellaisia, joita voi nimittää opetuksen kehittäjiksi, niin kyllä te joskus olette kuulleet tämmöisen ajatuksen ehkä heitettynä. Nyökätkää, jos joku on kuullut jotain.
semmoista. Joku ainakin nyökkää. Ja sitten vielä nämä saavutetut edut. Tässä on myös semmoinen tietynlainen iskulause. Puhutaan saavutetuista eduista. Oikeastaan me käytiin jo läpi tätä asiaa. Ne saavutetut eduthan on niitä olosuhteita, jotka yhteisesti sopimalla on tässä tapauksessa työntekijöille saatu aikaan ja saatu sovittua. Totta kai silloin lähdetään ihan sieltä alusta, eli saatiin 8 tunnin työpäivä, saatiin myös loma-aikoja, ettei tarvinnut tehdä koko ajan työtä. No, meillähän on hyvin kehittyneitä valtioita tälläkin hetkellä, joissa lomia ei käytännössä pidetä, tai muutama päivä pidetään. Maailman yksi johtavista valtioista, USA, on esimerkiksi sellainen. Mut Suomessahan on lomia pidetty, tai niiden pituus on keskimäärin aika pitkä kansainvälisesti verrattuna. Tässäkin on niinku semmoinen jotenkin jännä piirre, että kun muistelee näitä menneitä vuosikymmeniä, niin ei tarvitse mennä 20-30 vuotta taaksepäin, joka on maailmanhistoriassa lyhyt aika. Niin silloin puhuttiin erittäin vakavasti siitä, että tarvitseeko ihmisen todellakin tehdä 8 tuntia päivässä töitä? Riittäisikö puolet siitä? Että silloin oli näköpiirissä jo se, että meillä automaatio kehittyy, meillä työn tekemisen tavat kehittyvät, tehokkuus kehittyy. Ja ajatuksena oli se, että ihminen haluaa vapaa-aikaa. Se ei halua raataa kaiket päivät töissä. Minkälainen ajattelu meillä nyt on vallalla? Mä luulen, että se, jotenkin se pyörä on pyörähtänyt taas vähän toiseen suuntaan. Ja nyt ajatellaan, että meidät tekee kansakuntana ja ihmisinä onnelliseksi se, että me saamme tehdä oikein kunnolla ja aika pitkään töitä. Ja halutaan pidentää työaikaa. En ota tähän nyt enempää kantaa, mutta sanon vain sen, että kyllä tässä on tapahtunut joku tämmöinen aika selkeä muutos tässä asiassa. No sitten kehittäjien osalta, niin tämäkin on tullut joskus esille, että puhutaan siitä, että kehittäjät ajattelee sitä, että ne saa niin kuin palkkioita siitä. Useinhan nyt tilanne on kuitenkin se, että opettajat toimivat kehittäjinä, heillä on opettajan palkka, ja sitten sieltä vaan siivutetaan joku huojennus, jonka sisällä he tekevät kehittämistyötä, ja palkka pysyy samana, että ei se, eihän se yleensä siihen vaikuta, mutta että silti, kun tulee tietoon se, että no nyt me saatiin 100 000 euron hanke, niin silloin sellaisten mielessä syntyy erilaisia ajatuksia, jotka voi johtaa tämmöiseenkin heittoon. Ikään kuin se hankerahoitus olisi niin kuin suoraa henkilökohtaista tuloa sille hanketoimijalle tai niille hanketoimijoille, vaikkei niin tietysti ole. Tuossa nuo kysymykset lähtee jotenkin siitä, että siinä voisi olla niin kuin kuitenkin tällaista ajattelua. Ja en tiedä, onko tämän tapaisia tilanteita, pääseekö niitä sitten syntymään, että rahaa merkitsisi kehittäjälle. Tämä on ehkä nyt itsestäänselvyys sitten sanoa se, että tämmöiseltä pohjaltaan kehittämistyötä ei ainakaan kovin pitkään voi tehdä. Se kyllä kaatuu omaan mahdottomuutensa, jos vain pelkän rahan takia asiaa tekee. Ja tämäkään ei ole kyllä täysin itsestäänselvää. Niin kuin näköjään ei mikään. Että totta kai on selvää, että ihminen tarvitsee toimeentulon. Ja edelleen sitten se, että mistä me syytämme niitä ongelmia, joita me kohtaamme. Erittäin usein nykyään törmää siihen, että ammattiyhdistysliikettä syytetään niistä ongelmista, joita Suomessa on. Siis niistä syistä, mitkä tässä on tullut jo esille. Eli vaaditaan liikaa, palkat on liian korkeat, meidän kansainvälinen kilpailukykymme on hävinnyt ja nyt tarvitaan lisää työaikaa ja palkkojen alennuksia, jotta me päästään taas
jotenkin eteenpäin tässä asiassa. Ja viittasinkin siihen, että toinen näkökulma on sitten se, että pitäisikö itse tämän vientiteollisuuden toimintatapojen sitten parantua ja muuttua. Ja sitten taas kehittämisen osalta, niin jos sanotaan, että kehittäminen aiheuttaa koulussa ongelmia, niin silloin tietysti voi ajatella sillä tavalla, että se eriyttää niin kuin näitä ihmisiä. Ne, jotka kehittävät, niin ne ovat niin kuin se oma kokonaisuutensa siellä koulun sisällä. Ne, jotka eivät kehitä, ne ovat omansa. Ja se, että opettajakunnassa tapahtuisi tällaista jakoa, niin se ei ole toivottava asia tietenkään. Vaan sen kehittämisen pitäisi tukea sitä koko koulun toimintaa. Ja toisaalta sitten taas sellaisten opettajien, jotka tietyissä tilanteissa tekevät sitä perustyötä, joka on erittäin tärkeää, niin heidän työtään pitäisi arvostaa. Eli tässäkin pitäisi pystyä löytämään sitten semmoinen niin kuin tasapaino. Tämähän on aika paljon, ei yksinomaan, mutta aika keskeinen asia tässä on tietenkin koulun johdolla. Tässäkin salissa istuu rehtoreita, taitaa olla, no Lauri on ja voi olla muitakin, en ihan kaikkia tunne, mutta se johtamisen merkitys on kyllä suuri. Et millä saadaan niin kun, tavallaan se johtamisenkin kautta vahvistettua sitä yhtenäisyyttä, mikä koulussa on ja sen toiminnassa. Ja tämä taitaa nyt olla näistä kysymyksistä, tai näistä tämmöisistä mielipiteistä sitten tämä viimeinen. Sanotaan, että ammattiyhdistysliike ei loppujen lopuksi saa mitään aikaan. Ei mitään, ainakaan mitään hyvää. Ja tässä tosiaan nyt, oikeastaan mä aloitin tätä koko esitystä niin kuin tuolla ajatuksella, joka nyt sitten tämän väitteen alle on tuossa esitetty. Eli mikä osuus sillä, että me ollaan niin kuin yhteisesti pystytty sopimaan asioista näiden eri tahojen kanssa ja kehittämään niin kuin sitä kautta yhteiskuntaa. Mikä osuus siinä olisi niin kuin tällä ammattiyhdistysliikkeellä? Sillä on jokin osuus. Riippuu sitten keneltä kysyy, että miten iso. Ja sitten tietenkin niin kuin tätä lopputulosta voi tarkastella, kuten jo todettiin. No sitten taas kehittämisen puolella. Sanotaan, että ei se kehittäminen mitään muuta. Ihan samalla tavalla nämä hommat tässä menee ja yhtä huonosti kuin ennenkin, vaikka meillä kaikenlaisia hankkeita tuossa pyörii. Niin kyllä, silloin tietenkin voi kysyä sitä, että niinkö ne muuttuvat, että ei ole kehittämistä. Ja kyllä vastaus on ilmeinen tähän kysymykseen. Ihan varmasti. Mutta toisaalta se kriittinen kysymys kyllä sitten taas ihan selvästi, erityisesti hankkeiden osalta, on se, että palaako kaikki ennalleen, kun olemme aikamme kehittäneet. Ja kyllä tätä on pidetty niin kuin nimenomaan hanketoiminnan yhtenä keskeisenä ongelmana, että meillä on hanke, se alkaa, se loppuu ja sen jälkeen ei jää mitään vaikutuksia. Eihän tietenkään näinkään saisi olla, vaan hankkeiden pitäisi pystyä toimimaan sillä tavalla tämmöisten kehittämishankkeiden, että niistä jäisi pysyviä vaikutuksia. Ja siinä suhteessa varmaan tätä meidän hanketoimintaa kaiken kaikkiaan pitäisi pystyä kehittämään. Ja pyrkimyksiä siihen kehittämiseen on kyllä ollutkin. No sitten tullaan niin kuin siihen tavallaan niin kuin tähän näiden kahden perusasian yhdistämiseen, johon tämä koko teema tässä mun esityksessä liittyy. Jos puhutaan edunvalvonnasta, puhutaan kehittämisestä, niin voisi ajatella, että jos tekee tämmöisen kärjistyksen, niin siinä on kysymykset myös. Eli onko sillä tavalla, että meillä on tilanne vaikka jossakin koulussa tai jossakin kunnassa, jossa resurssit on täysin riittävät, ei ole mitään ongelmaa niissä. Meillä on hyvät toimintaedellytykset joka suhteessa. On laitteet ja muut
edellytykset. Opettajien hyvinvointi ja työssäjaksaminen on tosi hyvässä kunnossa ja kaikki on virkeitä ja jaksaa toimia. Ja silloin on mahdollisuus myös tähän kehittämistyöhön. Eli tavallaan niin kuin mä tällä haluan esittää niin kuin sitä, että jotta meillä on toimiva kehittämistyö kouluissa, niin se, tässä voisi puhua oikeastaan käyttää sellaista sanaa kuin infrastruktuuri. Sen pitää olla kunnossa. Ja siihen liittyy nimenomaan nämä resurssit, toimintaedellytykset, opettajien työhyvinvointiasiat ja niin edelleen. Kun ne laitetaan hyvään kuntoon, niin kyllä sitä jaksaa kehittää. Ja silloin asiat menee eteenpäin ja asiat uudistuu ja menee parempaan suuntaan. Vai entä tuo toinen vaihtoehto? Tunnistaako siinä kukaan millään tavalla omaa tilannettaan tai jotakin sellaista tilannetta, joka joskus olisi vallinnut? Meillä on liian vähän resursseja. Ahaa, siinä on nyt jäänyt kesken näköjään tuo. Mä tein sitä vielä eilen illalla. Eli siinä pitäisi jatkoa, että toimintaedellytykset eivät ole kunnossa. Opettajilta menee silloin motivaatio, ei jaksa. Ja tämä tarkoittaa kyllä sitä, että tulee sitten kysymys, että jaksaako tässä joku vielä kehittää. Tämä on mun mielestä tällä hetkellä yksi kaikkein kriittisimpiä asioita. Kun miettii sitä, että millä tavalla meillä tosiaan näitä koulutuksen resursseja on viety viime aikoina pois, vähennetty, niin jotenkin mulla on se vaikutelma, että tällä hetkellä vielä meillä on kehittäjiä kyllä. Me jaksamme yrittää. Missä kohtaa se kamelin, mikä se oli se sanonta, kamelin selkä katkeaa, mitä sinne pitää vielä tulla, niin ollaanko lähellä sitä? Luulen, että paikotellen ehkä jopa ollaan. Viittasin tähän vaikkapa nyt Jyväskylän lukijoiden tilanteeseen, josta varmaan nyt huomenna keskisuomalaisesta voitte lukea. Niin jos semmoisiin tilanteisiin mennään, niin kyllä silloin niin kuin ihmiset miettii, että mitä jaksaa tehdä. Ja se on erittäin vakava asia. Toivottavasti semmoisiin ihan katastrofeihin ei jouduta, ei Jyväskylässä eikä muuallakaan. Mutta tämä on niinku se semmoinen perusta tässä kehittämistyössäkin. No sitten toinen asia, niin jos tullaan tähän edunvalvontaan, jos ihan taas siinäkin vähän kärjistetään, niin se edunvalvontahan on tarkoittanut sitä, että mä puhun nyt OAJin toiminnasta, niin ollaan yritetty pitää huolta yhtäältä siitä, että opettajien palkkataso olisi niin kuin sopiva ja riittävä, että ne tulisi toimeen. Ja onnistuttukin siinä mielestäni kohtalaisesti. Ja nyt tietysti, kun ajatellaan sitä, että millä se koulu pyörii, ja katsotaan vaikka tätä menorakennetta, niin noin tietysti vähän vaihtelee eri kouluissa ja koulumuodoissa, mutta karkeasti voi sanoa, että 70% opettajien palkkoja. Eli tämä koko homma pyörii opettajilla. Tämä on asiantuntijatyötä, ihmisten tekemää työtä, jossa ei ole paljon muita menoja kuin se henkinen pääoma, joka meillä on antaa. Ja siihen pitää satsata. Ja siihen kun satsataan hyvin ja riittävästi, niin silloinhan se homma toimii. Totta kai pitää olla varmaan jotakin seiniä ja kattojakin, ja että pystytään menemään sateelta suojaa oppimaan ja niin edelleen. Mutta keskeistä on tämä näin, että tämä on tosiaan ihmisten opettajien tekemää työtä, henkistä työtä. Ja silloin on tärkeää, että siitä henkisestä pääomasta ja sen resursseistakin pidetään huolta, että se pystyy toimimaan. Tähän liittyy sitten myös siihen opettajien jaksamiseenkin, mistä äsken puhuttiin. Eli tämä on edelleen niin kuin sitä semmoista infraa, joka tässä koko kuviossa on. Sitten edelleen erittäin tärkeä asia on tämä opettajien työaika. Ja tämä on tietysti hyvin mielenkiintoinen juttu. Nimittäin meillähän on nyt yleiskoulun puolella opetusvelvollisuustyöaika. Melkein kokonaisuudessa. No rehtoreilla on sitten kokonaistyöaika, mutta ja opinto-ohjaajilla on vuosityöaika. Mutta opettajilla siis nimenomaan
opetusvelvollisuustyöaika. Ja sehän tarkoittaa silloin sitä, että siellä on ne opetustunnit, niihin liittyvää työ, jota tehdään yleensä kotona. YT-aikaa on tietyt tunnit viikossa, koulutuspäiviä ja on tiettyjä virkavelvollisuuksia, jotka pitää hoitaa myös näiden yli. Ja jos tästä, ja 190 työpäivää kaikkiaan. Jos tästä niin kuin laskee, että mikä viikkotyöaika tulee, niin yleensä sitä lasketaan niin, että 20 tuntia, jokaista tuntia kohti pitää tehdä sitä suunnittelua ja muuta työtä niin kuin puolet siitä, eli 10 tuntia, se on 30 tuntia, YT-aika 3 tuntia, se on 33 tuntia, sitten virkavelvollisuudet, esimerkiksi arvosteluopettajan kokoukset, lukiossa YO-valvonnat ja niin edelleen, tämmöisiä on, jotka pitää hoitaa virkavelvollisuuksina. Muutama tunti siitä, niin tullaan helposti sinne 36-38. Siinä on se viikkotyöaika silloin kokonaisuudessaan. Se, mikä vastaa ihan noin normaalia, sanotaan vaikka toimistotyötä tekevien viikkotyöaikaa. Tässähän on se vääristymä, että suuri yleisö, kun katsoo tätä, niin ne sanoo, että miten ihmeessä opettaja voi tehdä vain 20 tuntia viikossa työtä. Miten se saa siitä koko palkka? Ja tämä on asia, jota tietenkin koetetaan oikoa, mutta huonolla menestyksellä. Ei sitä kukaan usko, eikä sitä pysty oikein sanomaan. Tästäkin syystä varmaan olisi ihan järkevää se, että me pystyttäisiin niin kuin kehittämään tätä työaikajärjestelmää. Nyt puhutaan paljon vuosityöajasta. Tarkoittaa sitä, että meillä on tietty tuntimäärä per vuosi, koko lukuvuosi, ja siellä tehdään tietty tuntimäärä. Ja joka vuosi ennen sen lukuvuoden alkamista suunnitellaan, että montako tuntia siitä käytetään opettamiseen, montako tuntia opetuksen suunnitteluun, montako tuntia koulutukseen, montako tuntia kehittämiseen ja niin edelleen. Kaikki tehtävät määritellään etukäteen ja varataan niille tuntimäärä. Sitten ruvetaan tekemään sitä. Tämä olisi, silloin kun tämmöinen toimii hyvin, niin tämähän olisi aivan ehdoton selkeä juttu ja helpottaisi sitä opettajan työnkuvan hallitsemista sekä opettajan kannalta että työnantajan kannalta. Mä oon sitä mieltä, että se on hyvä, että molemmin puolin tämä niin kuin tulisi selkeämmäksi. Ja tämä mahdollistaisi niin kuin tämän tämmöisen kehittämistyönkin huomattavasti niin kuin selkeämmin. Eli nyt jos meillä tulee yhtäkkiä hanke, opettajalla on se 20 tuntia, jota se pitää, se on aina kova järjestely, että nyt otetaan sieltä tunteja pois, huojennetaan, annetaan sille näitä hanketunteja ja sitten mietitään, että kuka sinne hoitaa ne tunnit nyt kesken lukuvuoden vaikka ja niin edelleen. Eli nyt tässä voitaisiin tehdä niin kuin selkeästi niin kuin se suunnitelma aina koko vuodeksi kerrallaan. Että varataan ne tunnit vaikkapa nyt sitten kehittämiseen. Että pitäisikö siirtyä opetusvelvollisuustyöajasta vuosityöaikaan? Kyllä. Siihen on monia selkeitä syitä, joiden perusteella pitäisi. Niin. Joo, eli tässä on niinku semmoinen, siis nyt tämä, kun näitä vuosityöaikajärjestelmiähän meillä jo on, niin nyt tässä on koko ajan lähtökohtana ollut se, että viikkoon sijoittuva tuntimäärä on 40. Silloin kun opetusvelvollisuustyöajasta siirrytään tämmöiseen, 40 tuntia ja meillä on 38 työviikkoa tällä hetkellä. Eli 40 kertaa 38 on 1520. Siitä tulee tuo kokonaistuntimäärä. Onko 40 oikea tuntimäärä? No, sitä voi miettiä, mutta siinä on siis mukana se sitomaton työ. Se työ, mitä opettaja tekee kotona. Suunnittelee tunteja, korjaa kokeita ja niin edelleen. Eli se on niin kuin tuossa mukana kokonaisuudessaan. Ja, no, tähän liittyy paljon yksityiskohtia, en mene niihin enempää, mutta että esimerkiksi eri opetusvelvollisuudet, miten ne tuossa otettaisiin huomioon? Pitäisikö olla niin, että se sitomattomassa työajassa on sellainen välyys, että äidinkieli, jossa on pieni opetusvelvollisuus, niin siellä olisi sitten olevinaan taikka ihan oikeasti niin enemmän sitä kotityötä, niin siellä se pitäisi olla isompi se sitomattoman työajan osuus kuin taas jossakin, missä on korkeampi opetusvelvollisuus. Tämmöisiä mallejakin on kehitelty, mutta nämä varmaan tulee jatkossa kyllä esille sitten enemmän. No sitten, kun opettaja kehittää, niin millä ajalla opettaja sitten tätä kehittämistyötä tekee? Ja silloin
tietenkin on niin kuin se, että hän voi tehdä sitä YT-ajalla, jos niin sovitaan perusopetuksessa. Tuo oli siis tuo 3 tuntia perusopetus. Eli lukiossahan se on 2-5 tuntia per 2 viikkoa. Eli se on vähän eri tavalla määritelty. Sinne sopii jotakin, mutta 3 tuntia YT-aikaa, niin sehän menee monenlaisiin muihin asioihin, että siitä ei valtavan paljon sitä tule, mutta jotakin ehkä. Sitä voi tehdä ihan omalla ajalla, kaikkein innokkaimmat, semmoisiahan meistä opettajista löytyy, joka on ihan ok. Kyllä se on hyvä, että on intoa ja jaksaa tehdä vaikka harrastuksekseen erilaisia asioita. Tai sitten palkatulla ajalla, ja tyypillisesti silloin, kun meillä on hanke, niin totta kai silloin raivataan niin kuin tilaa, työaikaa sitä hankkeen tekemiseen, ja silloinhan se on suoraan palkattua. Eli tässä on niin kuin erilaisia lähtökohtia, ja niitäkin kannattaa aina miettiä itse sitten, että miltä pohjalta minä teen kehittämistyötä. Ja jossakin tilanteessa sitten ehkä miettiä sitten sitä, että erityisesti tuo omalla ajalla tekeminen, niin kuin sanoin, niin en minä siihen suhtaudu niin kuin lähtökohtaisesti valtavan negatiivisesti, mutta minä ajattelen kyllä opettajan jaksamista. Jos sillä on kaikki muu velvollisuus siihen työntekoon ja sitten sen lisäksi omalla ajallaan, ylimääräisellä ajalla vielä tekee kehittämistyötä, niin silloin voidaan olla semmoisessa tilanteessa, että palaako opettaja jossakin vaiheessa loppuun. Ja semmoinenhän ei voi olla tarkoitus, eikä hyvä lopputulos tietenkään. Ja sitten niin kuin nuo kysymykset vielä, no vuosityöaika tulikin jo esille ja sitten äskeiseen, minkä juuri sanoin, niin liittyy tuo, että paljonko siinä viikossa on tunteja. Ja perheelle ja vapaa-aikaa ja tämmöisiin pitää varata myös, nukkumiseenkin pitää varata tunteja. Viimeinen slaidi.